Reading Old West Box -luokan palkintojen jako, prisydelning, palkintoja jakamassa Erja Heinämäki sekä ratsastuskeskus Ainon edustajana Katri Siltala. Luokan on voittanut ratsukko OJ Arla Panttila Punametsän ratsastajista. Toinen, Andra Pink Floyd -sarjasikainen Porvoon ratsastajat. Kolmas, tredje Leikki Milla Liikkanen Rabbelungen ratsastajista. Neljäs, fjärde Se Incanta Saara Karhu Urjalan hevosurheilijoista. Ja viides, femte Silvia Antonia Virtanen Auran ratsastajat. Parhaimmat onnittelut voittajalle ja sijoittuneille. Voidaan varmasti gratulaatioon kunniakierrokselle. Olkaa hyvät. Äänevarma.